Hienoa. Okay. Hello everybody and welcome to the opening of Lähde Park and the Art E-Biennial. I am Jetta Huttunen, the manager at Art Center Kulttuurikauppila in E. And we are now gathered here in the Lähde Park to honor nature, art and well-being. The theme of the Art E-Biennial is Earth, and especially the knowledge of the Earth. In this park, plants, trees, the magnificent Iijoki River as water, and all creatures of the nature communicate with us humans, even the mosquitoes that are maybe bothering us at the moment. According to various research results, dwelling in nature, even man-made parks like this, increase the well-being of humans and can, for example, help dealing with depression. The same effect is being detected in art. That's meaning that experiencing art relaxes you and provokes positive thoughts in you. So in that respect, this park can give you a double dose of well-being with the nature present and art present. At this point, I would like to thank the people and communities that have made this park possible. And we'll switch to Finnish for a little bit. Kiitos kaikille Lähde taiteesta voimaa arkeen hankkeen toimijat. Ilman teitä tätä puistoa ei olisi olemassa. Erityiskiitos I-pajalle ja Iin työhönvalmennuskeskuksen väelle. Kiitos kaikille taiteilijoille, jotka ovat olleet mukana tässä hankkeessa, tekemässä tänne teoksia, tekemässä osallistavia taidetyöpajoja. Erityiskiitos Ulla Autiolle, joka on tehnyt kokoavan suunnittelutyön tähän puistoon. Kiitos Iin kunnan tekniselle ja ympäristötoimelle loistavasta yhteistyöstä ja Oulun Kaaren kuntayhtymän väelle inspiroivasta hankeyhteistyöstä, joka jatkuu edelleen. Kiitos Anu Vuorinen. Lopuksi kiitän vielä tämänvuotisen biennaalin taiteilijoita, jotka ovat täällä paikalla läsnä ja erityisesti tietenkin kohta paljastettavan teoksen tekijää taiteilija Paula Suomista. Ilman taiteilijoita tämä puisto ei olisi sitä, mitä se on, yhteisöllisen ja osallistavan taiteen keidas luonnon keskellä. Nyt haluaisin antaa puheenvuoron I-instituuttilautakunnan puheenjohtajalle Jari-Jukka Jokelalle. And I will switch back to English further in the program, so English-speaking listeners don't get out of the channel. Jari-Jukka, you are welcome. Lopuksi sitten. Niin, hyvät avajaisvieraat. Olen myös tässä Oulunkaaren kuntayhtymän valtuuston puheenjohtajan roolissa, joten tuon tämän tervehdyksen sekä kunnan että Oulunkaaren kuntayhtymän puolesta. Kulttuurikauppilaan synnyttäminen on johtanut
Iin omassa kokoluokassaan yhdeksi johtavaksi taidetoimijaksi kuntakentällä taiteen saralla. Taidekeskus tuottaa monipuolisia kulttuuripalveluja Iihin ja lähialueelle. Toimintamme lähtökohtina ovat luovuus, yhteisöllisyys, kestävä kehitys ja globaalius. Meillä täällä Iissä on erittäin tärkeää osoittaa, että pidämme muun muassa kulttuurikauppilaa ja sen toteuttamaa Art Biennaalea erittäin tärkeänä tapahtumana. Art Biennaali tuottaa teoksia kuntalaisten ja matkailijoiden nähtäville niin Iin kuntakeskuksen kuin esimerkiksi Nelostien läheisyydessä sijaitsevaan ympäristötaidepuistoon, nyt tänne Lähdepuistoon ja tänä vuonna myös Kuivaniemelle. Iin kunnan panostukset erityisesti kuvataiteeseen ovat poikkeuksellisia, eikä kulttuuripitäjä-nimitys ole yhtään tuulesta temmattu. Art Biennaali ja kulttuurikauppilan kansainvälinen residenssitoiminta kuuluu ja näkyy Iin elämässä. Biennaali tuo luonnollisesti elävän tapahtuman kuntaamme joka toinen vuosi, mutta kartuttaa toiminnallaan myös Iin julkisen taiteen kokoelmaa. Aiemmin ympäristötaiteeseen keskittynyttä tapahtumaa kehitetään sekä pysyvää että osallistuvaa taidetta tuottavaksi tapahtumaksi ja laatuun kiinnitetään erittäin suurta huomiota. Taiteen rooli kunnan imagon rakentamisessa on meillä Iissä tärkeä. Jokainen Iin koululainen saa nauttia aktiivisesta kuvataiteen näyttely-, työpaja- ja tapahtumatoiminnasta esimerkiksi luovasti läpi lukkarin toiminnan kautta, jossa koululaiset saavat kosketuspinnan taiteeseen ammattitaiteilijan avustuksella. Iin kunta on ollut ensimmäisten joukossa panostamassa voimakkaasti ympäristönäkökulmiin. Pyrkimys kohti hiilineutraaliutta on tärkeä imagollinen tekijä. Luonto ja erityisesti vesi joen ja meren äärellä on meille Iissä kosketeltavan lähellä. Biennaali on kansainvälinen taidetapahtuma ja se resonoi Iin ympäristötyön kanssa. Ympäristötaide ja yhteisöllisyys paiskaavat kättä erityisesti täällä Lähdepuistossa. Meillä Iissä on synnytteillä kunnianhimoinen julkisen taiteen ohjelma. Taideohjelman tavoitteet ja toimenpide-ehdotukset heijastelevat Taidekeskus Kulttuurikauppilan 3 pysyvää jo edellä mainittua toimintaperiaatetta. Taideohjelma linkittyy Iin kunnan pysyviin arvoihin luovuudesta ja hyvinvoinnin edistämisestä sekä läpileikkaavaan teemaan kestävästä kehityksestä. Taideohjelmassa kestävää kehitystä rakennetaan niin ekologisesti, taloudellisesti, sosiaalisesti kuin kulttuurisesti. Taideohjelmamme perustuu yhteistyöhön kunnan eri palvelualueiden välillä ja edistää monialaista yhteistoimintaa. Se tuo taidetuotannon pysyväksi osaksi Iin kunnan kehittämistä ja tulevaisuuden visiointia. Taideohjelman tavoitteena on taiteen avulla lisätä elinympäristön viihtyisyyttä ja tehdä keskustastamme elinvoimaisempi. Ohjelmassa hahmotellut toimenpiteet edistävät kuntalaisten hyvinvointia ja vahvistavat osaltaan paikkakuntamme vetovoimaisuutta. Haluan tässä yhteydessä osoittaa suuren kiitoksen kaikista tämän biennaalin eri järjestelyistä ja harvoin tulee annettua kiitosta myös meidän paikallisille toimijoillemme. Suuri kiitos te arjen ahertajat. Upeaa työtä jälleen kerran. Iin kunnan ja
Oulunkaaren kuntayhtymän puolesta toivotan teidät kaikki tervetulleeksi näihin avajaisiin. Thank you, Jari-Jukka. I will just briefly sum up what Jari-Jukka said. He said that environment and sustainability are the very core issues that have brought to the international scene. And in this park, international art production, environment and sustainability come together in a very magnificent way. And he also told us about the art program that the municipality of has been doing, and which is going to be published next autumn. And in this program, we are saying that our public artworks will reflect these core issues and aspects of development that we want to do: environmental art, well-being, sustainability. And without further ado, we will now go into the latest artwork that we have commissioned to the municipality of And this is an artwork by artist Paula Suominen. So if you come with me, Paula, and we will go to Kummalliset kukat, Peculiar Flowers. Tuu täältä. Okay. Tähän. Tullaan tähän. Joo, tää on hyvä paikka. Ok. Eli Paula, aivan mahtavaa, että me saatiin tää teos tänne. Tän nimi on tosiaan Kummalliset kukat. Ja tässä on nyt 3 tämmöistä erilaista pompulaa. niin, näillä taitaa olla nimet. Kerrotko, mitkä niiden nimet on? Kyllä vaan. Nämä edustaa nyt meille kaikille tärkeää luontoa ja energiaa. Eli tässä mun takana on kaihonkukka, joka edustaa luonnon veden ikuista kiertoa. Ja sitten on kuukunen, joka edustaa tässä yhteydessä todella maata. Ja sitten on tämä keltainen kultatyrakki, edustaa luonnonvaloa. Että nämä on tällä tavalla kytketty meille tärkeisiin ominaisuuksiin. Joo, hienoa. Ja niin näissä on ollut jollakin tavalla myös mukana semmoista niin kuin yhteisöllistä ja osallistavaa toimintaa, kun sä oot niin kuin tehnyt tätä prosessia. Niin haluaisitko kertoa siitä vähäsen? Kyllä vaan. Tämä on monellakin tapaa vuorovaikutteinen tämä työ. Ensinnäkin mulla oli mahdollisuus olla lähdehankkeessa tässä puiston suunnittelussa ja silloin mä sain yhteyden tähän luontoon. Ja samana vuonna mä suunnittelin tämän ja samana vuonna mä ohjasin tuolla työhönvalmennuskeskuksessa taidepajoja, jossa me tehtiin pisara-periaatteella. Ja tässä Kaihonkukassa on nyt juuri niistä työpajoista yhdistettynä tommonen pitkulainen pisara, joka juurikin viittaa siihen veden ikuiseen kiertoon ja toisaalta sitten semmoiseen luonnontilaiseen ketoon, jonka mä koin täällä, kun mä 2 vuotta sitten ensimmäistä kertaa tulin, niin täällä oli mahtava se elinvoimaisen maan potentiaali. Luonnonvaraiset kasvot tunki ylös ja niin edelleen. Ja sitten samaisena vuonna siinä lähdehankkeessa tämä kuukunen,
joka edustaa siis maata, tämmöistä lempeyttä, lisääntymistä, uusiutumista, niin siinä on sitten mukana lähdehankkeessa toteutettuun lautaset lentoon, semmoinen kampanja, jossa kerättiin keramiikkaa kuntalaisilta ja me meinattiin ihan hukkua niihin. Niitä oli tosi paljon, mutta tämä päätyi kuitenkin tämä legendaarisen Iin maamiesseuran lautaset palasina nyt tähän kuvioon, joka siinä toistaa tämmöistä maan uusiutumiskykyä. Että kiitos vaan kaikille Iin kuntalaisille osallistumisesta tähän kampanjaan ja nämä on nyt sitten tässä näin. Nämä ovat hienoja. So what Paula was saying that this, as it is in fact three different kind of flowers. One is kaihonkukka, the flower of flower of kaiho. Se on hyvin tämmöinen viittaat perinteiseen. I know we have the English versions of these, but I just can't, they don't come into my mind at the moment. Anyway, so the flower of longing, the flower of longing, let's say it like that. And then kuukunen is like, it's kind of a mushroom. Yes, it's kind of a mushroom. And then the third was kultatyräkki, joka on it myös is a flower, yes. It's a traditional kind of flower or plant in Finnish nature, kultatyräkki. Yeah, and they are reflecting the different aspects of nature, water, growth, yes, the light of nature. Yeah. Thank you, Paula. Anything to add? Kiitos myös minun puolestani Iin kunnalle, kulttuurikauppila, Ii-instituutti sydämellisesti, että sain ryhtyä tähän työhön. Ja kiitos kuvanveistäjä Teuvo Tuomivaara, koska nämä aiheet on just hänen tekemiä. Ja kiitos Lähdehankke, johon voin osallistua. Ja sitten tosiaankin vielä tästä teknisistä asioista on paljon kyselty, niin nyt te voitte tilaisuuden jälkeen kysyä häneltä enempi, että mitä täällä sisällä on. Mistä ne on oikein tehty? Joo. Okay, so that's about it as this speaking program. And now I would like to give the stage to our musical performance. We have two great musicians here, soprano Mari Klemettilä, and pianist Tiina Kukkula, and they will now perform for us Finnish leads. Thank you. Se rupeaa sitten toimimaan. Ei yhtään. Mun onneni kukki kuin omenapuu, kevätöissä valoisissa. Kun kuusten latvat ne kumartuu ja immet on unelmissa. Ne yöt pari ympäri helluntain, ne yöt on suuret ja syvät. Ja silloin jos ei
Thank you. These two first songs were, the lyrics of the songs were written by Eino Leino, and the first composer of the first song was Oskar Merikanta. The second was composed by Tiina, who's pianist here. These lyrics of the songs we sing for you today are all about Finnish nature, of sky and water and flowers like today, and birds and things like that. Okay, thank you. Joo, niitä ilmailuksi. Joo. Täältä etelästä sinne Pohjolaan, jokivet linnut lentää laulamaan. On sydän heillä Suomen lapsilleen, niin hellä lämmin kyllä tunnen sen. Olette linnut täynnä lauluja, suloa rakkautta sointuja, ja kevät henkeä ne kaikki ne, myös lahjoittakaa Suomen lapsille. Ja lasten joukosta hän etsikää, joka uskollinen on ja ymmärtää. Hänet tiukuttakaa erikseen, mun sydämeni laulut sydämeen. That song was also composed by Oskar Merikanta. And the next one is composed by Tiina. Next one is Cradle Song, Kehtolaulu.